ハプニングね。ちょっと待ってろ。で、向こうまで思いっきり泳いでみろ。何したの、ユズキ。海パンの紐抜いてきた。月刊少女野崎くん。あれ、なんだこれ。海パン。森先輩、エラーム落として。何枚履いてるんですか。1枚に決まってんだろ、アホかお前。月刊少女野崎くん。俺今ならビキニを流された女の気持ちわかると思う。奇遇だな。俺もだよ。俺もです。3人とも大丈夫。やめろ、近づくな、さくら。おじくんが来るなよ。すいません、お願いですから来ないでください。どうしよう、今ならいじめっ子の気持ちがわかるかも。月刊少女野崎くん。ああ、千代ちゃん、この辺で海パンなくした人っている？それ。みんな水着あったってよかったね。マジか。よし投げろ。月刊少女。Chio Sakura päättää ottaa itseään niskasta kiinni ja tunnustaa rakkautensa erään koulupäivän jälkeen ihastukselleen Umetaro Nosakille. Kuinka ollakaan, niin Sakuran rakkauden tunnustus epäonnistuukin, ja näin toinen asia johtaa toiseen, ja loppujen lopuksi Sakura päätyy Nosakin luokse auttamaan tätä piirustusten teossa. Pian myös selviää, että Nosaki onkin melko kuulu shoujo-manga-artisti, peitenimellään Sakiko Yumeno. Sakura rakastaa hänen mangaansa ja näin lupautuu auttamaan Nosakia tämän kanssa. Tietysti hän myös toivoo näin pääsevänsä lähemmäksi Nosakia ja toivottavasti myös kertomaan tunteistaan tälle. Pian mukaan tulee myös muita hahmoja, jotka aluksi eivät välttämättä näytä olevan missään yhteyksissä toisiinsa, mutta mitä enemmän sarja etenee, niin sitä enemmän hahmot tulevat lähemmäksi toisiaan ja lopulta kaikki ovat tavalla taikka toisella yhteyksissä. Ja tämä on se suurin tekijä, miksi sarja on niin viihdyttävää sekä hauskaa seurattavaa. Koska sarja ei pyöri läheskään koko ajan Sakuran taikka Nosakin ympärillä, vaan se jakautuu monesti hyvin eri tarinoihin 7 päähenkilömme kesken. Oli se sitten kouluelämään, mangan taikka muiden harrastuksien tai ihan vain hahmojen välisiin suhteisiin liittyvää. Onhan niistä suurin osa melko kliseisiä ja jo aika lailla nähtyjä tarinoita, mutta koska sarjan hahmot ovat todella hyviä ja tosiaan kun hahmot vaihtelevat eri tarinoissa, niin ei siihen missään välissä oikeastaan kerennyt väsyä. Yksi asia, mitä olisin toki toivonut näkeväni, oli, että hahmot lähtisivät välillä pois samoista ympyröistä. Koska suurimmaksi osaksi he ovat joko koulussa taikka Nosakin luona auttamassa tämän mangan kanssa. Yhdessä jaksossa Sakura ja Nosaki käyvät kauppakeskuksessa ja jo pelkästään se tuntui niin erilaiselta. Ja tietenkin sarjan lyhyissä special-jaksoissa saadaan hieman rantajaksotunnelmaakin aikaan. Suurin ongelma tarinan suhteen itselläni oli, että kuinka vähän loppujen lopuksi mukana oli romanssia. Sarja nimittäin keskittyi aika lailla enimmäkseen huumoriin, joka ei sinänsä haittaa, varsinkin kun tässä tapauksessa se oli aika hyvää katseltavaa, mutta olisin halunnut nähdä enemmän romanssia tiettyjen hahmojen välillä. Onneksi huumori tosiaan oli enemmän romanssipainotteista eikä mitään kaksimielistä kuraa. Ja viimeinen asia, mikä jäi harmittamaan ja mikä yleensä varsinkin romanttisissa slice of life komedioissa jääkin vaivaamaan, oli sarjan lopetus. En halua spoilata siitä mitään sen erikoisempaa, mutta jos olet ikinä tämän tyyppisiä sarjoja katsonut, niin tiedät kyllä varmasti aika hyvin, miten sarja tulee loppumaan. Toinen kausi, kiitos. Kuten aikaisemmin sanoin, niin sarjan hahmot ovat loistavia, eivät pelkästään heidän luonteidensa taikka persoonan vuoksi, vaan miten tietyt ominaisuudet oli vaihdettu nais- ja miespuolisten hahmojen kesken. Eli toisin sanoen sarjamme naispäähahmot omistavat monissa tapauksissa huomattavasti miehekkäämpiä ominaisuuksia ja puolia, kun taas sarjan miespäähahmot omistavat vastaavasti naisellisempia ominaisuuksia sekä puolia. Tämä tulee esille varsinkin Horin ja Kashiman kuin myös Wakamatsun ja Seon välisissä suhteissa. Ja sitä oli
todella huvittavaa seurata aina sarjan loppuun asti. Katsotaan nopeasti sarjan muutamaa hahmoa. Sakura on todella söpö ja kilttiluonteinen tyttö, jonka ihastus Nosakiin näkyy kilometrien päähän, ja tämä on aina yhtä energinen, oli kyse sitten mangasta tai kouluasioista. Ihastuin Sakuraan heti ekasta jaksosta ja pakko myöntää, että hän nousi heti yhdeksi lemppari naishahmokseni. Myöskin hänen ääninäyttelijänsä Ari Osawa oli aivan täydellinen. Nosaki on hyvin mangaansa keskittynyt jämäkkä kaveri, joka yllättävästi tarjoli monia hauskoja hetkiä sarjassa, vaikka hän vaikuttikin aluksi melko hiljaiselta kaverilta. Ainut huono puoli hänessä on, että tämä ei vaan millään tajua Sakuran tunteita, mikä on sinänsä huvittavaa, mutta samalla se murtaa kaikkien Sakura-fanien sydämet. Sitten haluan mainita yhden ehdottomasti sarjan parhaista hahmoista, nimittäin Mikoshipan, joka aluksi vaikuttaa aika tylyltä, mutta hän on yksi huvittavimmista hahmoista koko sarjassa. Hänellä nimittäin on tapana aina tyttöjen kuulen esittää tai sanoa jotain hyvin romanttista tai jopa seksuaalista, jonka jälkeen tämä yleensä häpeää silmät päästään. Hän myöskin nolostuu yli helposti ja hän toimii myös monesti Nosakin mangan naispäähahmon roolimallina, mikä oli mielestäni todella hauskasti toteutettu. Olin yllättynyt, miten hyvin kaikkiin 7 hahmon pääsi sisälle ja kuinka ne saatiin esitettyä 12 jakson aikana. Tähän päälle vielä muutamia sivuhahmoja, joista jopa osa sai omia tarinoitaan, niin kaiken kaikkiaan sarjan hahmot ja jopa pieni määrä hahmokehitystä tuli hyvin esille, ja tämä oli ehdottomasti sarjan suurin plussa. Vielä toki edelleen olisin toivonut näkeväni enemmän sitä romanssiosuutta hahmojen välillä, mutta oli miten oli, niin jäi sarjan hahmoista todella hyvä fiilis. Sarjan animaatio oli kaikin puolin hyvää katseltavaa. Värimaailma oli mukaan sopivaa ja hahmojen ulkonäössäkin oli erilaisia sekä huomattavia piirteitä. Tietyt close-up-kuvat piirtämistyökalusta iskivät heti silmään ja itse sarjassa näytettävät shoujo-mangat olivat hyvin näyttäviä sekä hyvin tehtyjä. Myöskin komedialliset kohdat oli hyvin käsitelty animaation suhteen, mikä on aina vain plussaa tämän tyyppisissä sarjoissa. Myöskin Sakuran värikkäät rusetit piristivät aina, kun ne näki. Alkutunnarin pirteä animaatio ja mukaan sopiva biisi veti katsojan hyvin mukaansa. Lopputunnari ei ollut kovinkaan mieleenjäävä animaation suhteen, mutta tunnarin biisi oli kyllä hyvää kuunneltavaa. Muuten sarjan OST:stä ei jäänyt päähän mitään erikoista kappaletta, mikä oli sinänsä harmi. Loppujen lopuksi Gekkan Shoujo Nosaki-kun oli hyvin viihdyttävä anime, jonka loistavat hahmot sekä heidän ympärilleen rakentuvat tarinat saivat katsojan pidettyä mukana aina loppuun asti. Tarina tosiaan ei seuraa pelkästään Sakuraa taikka Nosakia, vaan myöskin heidän koulutovereitaan aina peruskouluelämästä jokseenkin romanttisiin tilanteisiin. Plus oli mukava nähdä, miten loppujen lopuksi kaikki olivat yhteyksissä toisiinsa. Olisin toivonut vähän enemmän vaihtelua paikkojen kautta ympäristön kesken, hieman enemmän romantiikkaa sarjaan, ja tietenkin, että sarjalla ei olisi ollut niin kliseistä loppua. Mutta kiitos hyvien hahmojen ja viihdyttävien tarinoiden, jäi sarjasta hyvä maku. Sakura on ehkä söpöin manga-apulainen ikinä, ja häntä kuin myös muitakin sarjan hahmoja oli todella mukavaa seurata. Iso plussa myös, kuinka nais- ja miespuolisissa hahmoissa tietyt ominaisuudet olivat tavallaan niin sanotusti vaihtaneet paikkaa. Tiettyä kehitystäkin hahmoissa näkee loppua kohden, mutta ainut kunnon miinus tulee siitä, että miksei Nosaki huomaa Sakuran tunteita. Sarjan animaatio oli kaikin puolin hyvää katseltavaa niin hahmojen, taustojen, sarjassa näkyvien shoujo-mangojen ja värimaailman puolesta. Alku- ja lopputunnarien biisien lisäksi ei sarjan muusta musiikista muuten jäänyt päähän mitään erikoista. Kaiken kaikkiaan Gekkan Shoujo Nosaki-kun on viihdyttävä 12 jakson pituinen anime, joka onnistuu viihdyttämään katsojansa aina loppuun asti, ja suosittelen tätä sarjaa lämpimästi, jos olet kiinnostunut romanttisista slice of life-komedioista. Lopuksi suosittelen katsomaan muun muassa Bakumanin, jos haluat aikalailla samanhenkistä animea. Tai sitten voit hypätä suoraan The Bad Girl of Sakura Sun kimppuun, jossa on samanlaisia elementtejä, mutta painottuu tosin enemmän romantiikkaan ja draamaan. Myöskin Working toimii hyvänä vaihtoehtona. Molemmissa nähdään samanlaista komediallista romanssia, vaikka Working perustuukin ravintola-ympäristöön. Toivottavasti näistä löytyisi jotain mieluista katsottavaa.